Moikka ja tervetuloa tänne tämän joogaharjoituksen pariin. Tämä sopii erityisesti arjen kuormittamille istumatyöläisille työpäivän jälkeen tehtäväksi siirtymänä sieltä työpäivästä kohti sitä loppupäivää ja vapaa-aikaa. Eli tässä ajatukset vaihtuu ja unohtuu ne työstressi ja työkiireet. Tai ne jää pois sieltä ajatuksista. Ja sitten tämä sopii erityisesti istumatyön jälkeen, koska joogaharjoitteluhan on, tai tämmöinen joogan asana-harjoitteluhan on alun perin oikeastaan tavallaan kehitetty sitä varten, että pystyy sitten istumaan pitkän aikaa ja meditoimaan. Niin nyt laitetaan se vähän niin kuin toisinpäin, että sä oot nyt istunut sen päivän tai ollut niin kuin tämmöisissä staattisissa asennoissa. Niin nyt otetaan sitten 3+1 istumisesta palauttavaa täsmäasanaa. Ja aloitetaan